Okei, katsotaan tässä videossa sitten vähän alikyselyitä ja lähdetään liikkeelle tuommoisesta kyselystä. Näytä etu- ja sukunimet sellaisista pelaajista, jotka pelaavat samalla pelipaikalla kuin Iiro Italo. Jos nyt vähän tulkitaan tai analysoidaan tarkemmin tätä kyselyä, niin siinähän olisi selkeästi kaksi vaihetta. Eli ensimmäinen vaihe on se, että meidän pitää tietää, että millä pelipaikalla Iiro Italo pelaa. Ja toinen vaihe on se, että meidän täytyisi tehdä kysely, joka palauttaisi pelaajien nimet niistä pelaajista, jotka pelaa sillä pelipaikalla. Jos me tehtäisiin nyt tämä kahdella normaali kyselyllä, niin se, että saataisiin se Iiron pelipaikka selville, niin sehän onnistuisi kyselyllä select pelipaikka from pelaaja, where etunimi on Iiro and sukunimi on Itäluoma. Jep. Ja tämähän palauttaa nyt Iiro Itäluoman pelaajataulusta sen riviin, missä on Iiro Itäluoman tiedot, ja sieltä sarakkeen pelipaikka. Ja tulosjoukossa on vain siis yksi sarake, eli tuo pelipaikkasarake, jossa on arvo 5. Jos me katsotaan siis tarkemmin tätä pelipaikkataulua, niin sieltähän me nähdään, että tuo vitos pelipaikka on siis center-pelipaikka. Ja jos katsotaan vielä tarkemmin pelaajataulua, niin pelaajataulusta pelipaikkaviiteavaimesta me nähdään, että ketkä pelaajat pelaa siellä center-pelipaikalla. Niitähän on Iiro Itäluoma, Ville Virtanen ja Vilho Viinikainen, eli täällä on vitoset. Joten toinen se, joka tuottaisi sen varsinaisen, toinen kysely, joka tuottaisi sen varsinaisen tuloksen, olisikin siis tällainen, että select etu nimi, sukunimi, from, pelaaja, where, pelipaikka on yhtä kuin 5. Ja nytten, jos tuo ajetaan, niin huomataan, että sieltä tulee noin Iiro Itäluoma, Ville Virtanen ja Vilho Viinikainen. Ok, no tässä nyt ei ole kyse mistään alikyselystä, vaan meillä on kaksi ihan erillistä kyselyä. Ja nytten miten tämä saadaan sitten toteuttua yhdellä kyselyllä, niin se on se, että me tämä ensimmäinen selekti, mikä suoritettiin, niin me tehdään tästä alikysely. Eli laittaa se sulkuihin. Ja sen sijaan, että me täällä käytetään tämmöistä staattista numeroa pelipaikasta 5, niin viedään tämä alikysely tuon vitosen tilalle. Tarkoittaa siis niin, että meillä on kysely select etunimi.sukunimi from pelaaja, where pelipaikka on yhtä kuin ja sitten suluissa select pelipaikka from pelaaja ja niin edespäin. Eli nyt tämä suoritus menee niin, että aluksi suoritetaan tämä select pelipaikka from pelaaja, eli tämä alikysely, ja sen tulos kun on saatu, niin sitten suoritetaan tämä pääkysely. Ja tulosjoukko on ihan täsmälleen sama, ja nyt jos me vaihdetaan tältä vaan pelaajan nimi vaikka Bob Poprikov, niin me saadaan suoraan tulosjoukko. Me ei tarvitse ruveta miettimään, että millä pelipaikalla, tai tutkimaan, että millä pelipaikalla Bob Poprikov pelaa. Sillä ei näköjään muita ole samalla pelipaikalla. No sitten jos katsotaan tilannetta, että tämä lukee Ville Virtanen. Meillä kannassahan on kaksi Ville Virtasta, jotka pelaavat eri pelipaikoilla sitä paitsi. Niin jos me ajatellaan tämä kysely, niin pukkaa virheilmoitusta. Error code 1242 subquery returns more than one row. Ja syyhän on siinä, että nyt meillä kun on tosissaankin kaksi eri Ville Virtasta, joilla on eri pelipaikat, niin tämä alikysely palauttaa kaksi arvoa. Ja nythän me ei voida verrata enää pelipaikkaan yhtä kuin koska tulosjoukko on kahden rivin tulosjoukko. Joten tänne joudutaan vaihtamaan tämmöisessä tilanteessa predikaatiksi in, jolla tutkitaan joukkoon kuulumista. Ja nythän tämä taas toimii ihan niin kuin pitäisikin. Tosin sitten kun oikeasti jos tehtäisiin tällaista kyselyä kannasta, niin todennäköisesti me haettaisiin etu- ja sukunimen sijaan sillä perusavaimella, eli tässä tapauksessa sillä pelaajatiedolla.